Ihmiset monesti tuppaa jotenkin näkemään mielenterveysongelmat, että ihmiset olisivat jotenkin laiskoja, että kasvaa aikuiseksi. Silloin nuorempana, kun mä sairastuin masennukseen, semmoinen häpeä ja voimattomuuden tunne näkyi aika paljon varmaan mun arjessa, että piilottelin sitä varmasti ja oli hirveän vaikea edes hakeutua hoitoon. Häpeän tunteita ehkä ruokki sitten muiden ihmisten kommentit asiasta, että esimerkiksi minulle sanottiin, että vain heikot ihmiset syö mielialalääkkeitä. Tulee nopeasti näitä, että ootko sä vaarallinen toisille, koska sä olet mielenterveyskuntoutuja. Tai ylipäätään sä joudut miettimään sitä, että kenelle sä voit kertoa sen. Että sieltä tulee sukulaiselta semmoista, no sä nyt oot vaan hullu. Tulee, no kiitti. Jopa yksi ammattihenkilö sanoi minulle, että eihän sinulla voi olla vaikeaa, että sinä olet niin nuori ja kaunis. Just sitä, että mä en vaikka kuuntele tai just, että kuljen vaan ohi katsomatta silmiin ja muuta, koska mulla vaan on niin paljon mielessä sillä hetkellä, että ei vaan pysty reagoimaan kaikkeen. Leimataan helpoksi laiskaksi, tyhmäksi ihmiseksi. Mä olen ihan tavallinen äiti. Ehkä vähän luova, ehkä vähän touhukas, mutta mä olen silti äiti. Siinä missä joku toinenkin äiti, joka ei ole mielenterveyskuntoutuja. Voi pitää katsoa sellaisen ihminen.